Mielenrauhaa päiväänne, ystävät. Ja nyt me haluttaisiin keskustella täällä teille mielen valmentamisesta, tämmöisestä psyykkisestä valmennuksesta. Meitä on täällä itseni, eli Sinin lisäksi Jari Bull-Mentula sekä Toni Kataja. Moi. Joo. Mielen valmentaminen. Jokaisen on helppo ymmärtää se, että me lähdetään harjoittamaan meidän fysiikkaa. Se, miten, mikä on se tavoite, mihinkä se fysiikka halutaan ajaa. No, itse olen yrittänyt lihasmassaa saavuttaa, joku kestävyyttä, tykkää juoksennella pitkin tienvarsia ja joku tykkää hypätä korkealle ja joku tykkää heittää jotain esinettä pitkälle. Se on hyvin ymmärrettävää, se on selkeää. Silloin harjoitetaan meidän omaa fysiikkaa. Totta kai tekniikallakin on osansa siihen, mutta kumminkin me halutaan fyysisiä ominaisuuksia parantaa. Mm-hmm. Mutta sitten kun puhutaan mielenvoimasta, se on myös asia, mitä pystyy voimistuttamaan. Kyllä, joo. Ehdottomasti näin. Olet ihan oikeassa siinä. Sitten me voidaan lähteä ajattelemaan sitä asiaa niin joko puhtaasti, jos me halutaan ajatella nytten esineen heittämistä pitkälle tai korkealle hyppäämistä tai lihasten kehittämistä, niin silloinhan me voidaan ajatella psyykkistä valmennusta pelkästään sen oman lajin kautta. Ja siitä on varmasti hyötyä. Me pystytään kehittämään motivaatiota, keskittymistä ja omaa tavoitteen asettelua ja tunteiden, ajatusten hallintaa, säätelyä suorituksen aikana. Me pystytään harjoittelemaan itse sitä suoritusta niin, että se on optimaalinen ja niin edelleen. Mutta sitten kun me lähdetään laajentamaan sitä vähän kauemmas, niin me voidaan nähdä se myös niin, että kun meillä on vain yksi mieli kilpaurheilijoillakin. Meillä ei ole mieltä niin, että sulla on kehorakentajan mieli ja isän mieli ja ystävän mieli, vaan sulla on yksi mieli, mikä toimii kaikilla eri osa-alueilla. Ja silloin se, että jos me vahvistetaan meidän psyykkisiä taitoja, niin siitähän ei hyödy pelkästään meidän kehorakentaja minä, vaan myös sinä isänä, sinä äitinä tai veljenä, ystävänä ja niin edelleen. Ja se on tavallaan, minkä mä näen ehkä sen suuremman kuvan aina. Mä en näe pelkästään kehorakentajaa tai aitajuoksijaa, vaan mä haluan nähdä niin, että se on ihminen, jossa kokonaisuus kuitenkin on se, joka ratkaisee isossa kuvassa. Ja kun sä voit paremmin ystävänä ja ihmisenä ja isänä tai minä tahansa työntekijänä, niin se vaikuttaa suoranaisesti myös sun kilpailijaminään ja siihen, että sä pystyt fokusoimaan paremmin siihen kilpasuoritukseen ja treenaamiseen ja niin edelleen. Eli mä ajattelen, että psyykkisen valmennuksen se hienoin puoli on se, että se vaikuttaa koko elämään, ei pelkästään siihen lajiin tai johonkin tiettyyn osa-alueeseen. Joo, mun on helppo allekirjoittaa toi. Mä oon jo pitkään aina hokenut, että mulla on elämässä kolme isoa asiaa, minkä ympärillä mun elämä pyörii. Mm-hmm. Perheystävät, treenaaminen, silloin kun vielä kilpailin, niin kilpaileminen ja sitten työ, työyhteisö. Silloin varsinkin kun kilpailin, niin mä olin hyvin pitkäjänteinen. Mä jaksoin tehdä töitä vaan vuodesta toiseen, päivästä toiseen, viikosta toiseen ja niin edelleen sitkeästi, koska mä tiesin, että se palkitaan. Ja sitten mä rupesin itse ajattelemaan, että miksen mä käytä samaa ajatusmallia, koska se on mulle luontainen, kun mä alan tekemään bisnestä. Ja viimeisenä mä vasta tajusin, että nämä samat määreet, arvot, asiat, niin ne pätee myös kotiin. Kyllä, kyllä. Ja siinä vaiheessa, kun mä aloin joka osa-alueella toimii niin mulla on ollut helvetisti helpompaa. Mm, kyllä. Että se, niin kuin sä sanoit, meillä on yksi mieli. Eli se, että jos mä pystyn, mä opin sen näin, että jos mä pystyn keskittymään yhteen asiaan, eli treenaamiseen, oli se, puhutaan jotenkin siinä kokonaisuudesta, huolehtiin kaikki asiat ihan prikulleen,
niin miksi mä pystyn se samaa tekemään sitten bisnekseen? Hoidan kaikki asiat prikulleen. Se tuottaa jossain vaiheessa tulosta. Ihan samalla lailla, eihän se kun me lähdetään treenaamaan, kyllähän sielläkin on suvantovaiheita ja on taas niitä kohtia, missä mennään kovaa. Sehän kuuluu asiaan. Juuri näin. Sama bisneksessä. Ja kyllähän se vähän kotonakin on. Vähän kotonakin on välillä vähän matala painetta. Ja sitten on taas vähän korkeampaa painetta ja niin poispäin. Mutta se kuuluu elämään. Ja kun sä käytät niitä, mitä sä ymmärrät pitkä, arvostat sitä, että sä oot valmis ajattelemaan vähän pidemmälle kuin se päivä, niin se toimii. Eli kyllä mä allekirjoitan ton täysin. Ja niin kuin mä sanoin tässä muutamia vuosia sitten, mä oon kehittynyt viimeisen 2-3 vuoden aikana eniten mun elämäni aikana. En ehkä fyysisesti, mutta henkisesti. Ja mä pidän sitä kehitystä jopa arvokkaampana. Kyllä, kyllä. Joo, ja tossa tuli tavallaan tärkeitä asioita ton noiden sun sanojen kautta. Sä puhuit siitä, että miten sä oot tehnyt, ollut aina valmis tekemään pitkäjänteisesti töitä. Ja se on ensimmäinen asia, mihin tavallaan, tai yksi niistä asioista, joka psyykkisessä valmennuksessa täytyisi ymmärtää ja huomioida, että kun me puhutaan psyykkisistä taidoista, niin ne on taitoja, niin kuin fyysisetkin taidot. Ja niissä toimii moni samanlainen lainalaisuus. Fyysisissä taidoissa me voidaan kehittyä, meistä voi tulla taitavia, mutta se vaatii aikaa, se vaatii pitkäjänteisyyttä, se vaatii harjoittelemista ja se vaatii myös ymmärrystä. Susta ei voi tulla hyvin, jos sä vaan päättömästi harjoittelet, vaan sulla täytyy olla myös ymmärrys, mitä sä teet ja miksi sä teet ja milloin sä teet. Ja ihan samat asiat pätee psyykkisissä taidoissa, eli me voidaan kehittyä niissä lähtökohdista huolimatta, ja se on ensimmäinen asia, että monesti ihmiset ajattelee, että no kun mun itseluottamus vaan on huono, ja niin voikin olla, mutta se ei tarkoita, että sen täytyisi aina olla niin, vaan me voidaan kehittää meidän itseluottamusta, mutta se vaatii ymmärrystä, miten sitä voidaan kehittää, ja sen jälkeen se vaatii harjoittelemista, pitkäjänteisyyttä ja toistoa. Ihan niin kuin fyysiset taidotkin yhtä lailla. Toi on hyvä pointti, tuo itseluottamus. Se on asia, joka taas sitten, kun on paljon ihmisten kanssa tehnyt töitä, niin siinä se itseluottamus, niin hirveän monella taas se itseluottamus on lähtenyt kohoamaan niiden fyysisten muutosten kautta. Eli nyt tullaan taas siihen, että me ollaan kokonaisuus. Eli mitään, ei puhtaasti olla mitään henkisiä voimavaroja, mieltä vahvistettu, mutta kun oma fyysinen olemus on muuttunut parempaan, niin sitä kautta on sitten noussutkin. Eli nämä on aika lujaa naimisissa keskenään. Ehdottomasti. Se on juuri näin. Eli siellä on tavallaan nähtävissä ihan ne, että sen fyysisen kehityksen kautta me ollaan saatu ensinnäkin onnistumisia. Ja onnistumiset on tärkein kokemus, mä ajattelen itseluottamuksen ja motivaatio- ja pitkäjänteisyyden kannalta. Mikä motivoi meitä paremmin kuin onnistumiset? Ei mikään. Sen jälkeen tulee jonkun muun sanomiset tai joku luettu tieto tai vastaava, mutta oma kokemus on aina se, mihin ihminen luottaa ja uskoo kaikkein vahvimmin. Ja kun me saavutetaan onnistumisia, niin sehän on se, jos me oltaisiin treenattu 20 vuotta ja me ei oltaisi ikinä kehitetty mihinkään, niin olisi se ollut aika tiukkaa pitää sitä tekemisen tasoa yllä koko ajan. Eli onnistumiset on ne, jotka vie tavallaan sitä hommaa eteenpäin ja saa sen nälän pysymään ja niin edelleen. Totta, se on aivan totta. Tuossa vaan mietitään tota, että tai keskustellaan siitä, että positiiviset palautteet ruokkii itseluottamusta, mutta se on niin kuin harmi, se on ikävä asia, kun me puhutaan nyt vaikka jostain X-henkilöstä, joka on lähtenyt sille matkalle ja se fyysinen muutos on mennyt oikeaan suuntaan ja se itseluottamus ja kaikki muut on lähtenyt kohoamaan ja sitten hän saa niitä positiivisia palautteita. Ja mieli on hyvä. Kuvitellaan vaikka
karikoida, että hän saa 50 hyvää kommenttia, tsemppaavaa, kannustavaa, aidosti sitä tarkoittavaa kommenttia. Sitten tulee yksi ja kirjoittaa, lausuu jotain, niin se kaikki romahtaa. Niin tässä tullaan mun mielestä just siihen, niin kun, siihen että pitää antaa aikaa ja pitää niin kun, sillä negatiivisuudella on vaan aika järkyttävä voima. Kyllä. Tietysti, no mä en ole hirveästi lukenut mitään, mä peilaan aina omat asiani omista kokemuksista. Mä oon saanut paljon kuraa elämäni aikana lehdistöltä ja kommentteja ja ihan henkilökohtaisiin. Puhutaan tekstiviesteistä, sähköposteja, sinne on tullut aikamoista kuraa, mutta tänä päivänä sinne ei pysty tulemaan yhtään mikään, mikä menisi mun nahan alle. Sekin on, ja ei, jos mä peilaisin tämän 10 vuotta taaksepäin, tilanne olisi täysin toinen. Se olisi ollut hirveä tilanne ja varmasti olisi ollut pää punaisena ja menty lankoja pitkin jo sinne toiseen suuntaan. Nyt mua enempikin tulee semmoinen paha mieli toisten ihmisten pahan olon puolesta. Tekisi mieli niin kuin soittaa ja tuu juttelee, että mä vähän silitän sua. Silitän positiivisessa mielessä, ei missään tapauksessa negatiivisesti. Eli niin kuin sen kun ihmiset ymmärtäisi tässäkin, että se monet negatiiviset asiat, ne kertoo aika paljon enemmän siitä kommentoijasta. Kyllä. Tämä nyt menee vähän aiheesta kyllä, mutta kuitenkin, kun sä olet vahva henkisesti mieleltäsi, niin ethän sä päästä semmoisia kommentteja sun sisälle millään, ei ole mitään. Mutta jos sulla on vähänkin heikko itseluottamus, nehän kolahtaa ihan helvetin kovaa. Joo, se on ja totta. Ja ne saattaa aiheuttaa tosi pahoja asioita. Se on totta, ja sä sanoitkin tuossa tärkeän tai oleellisen asian, eli juuri sen, että jos 10 vuotta sitten sä peilaisit, eli tavallaan juurikin se, että niiden ajatus- ja toimintamallien, jotka on meillä ollut vuosia tai vuosikymmeniä, niin niiden vaihtuminen, muuttaminen uusiin tai vahvempiin, niin se ei ole nopea prosessi. Ja sitten juurikin se ymmärrys, että jos me ajatellaan esimerkiksi itseluottamusta ja joku saa 50 hyvää palautetta ja sitten yhden huonon ja se tuntuu kurjalta, niin tavallaan se, ettei silloin ajattele niin, että okei, mun itseluottamus on huono, koska jos me ajatellaan itseluottamusta yleisesti, niin itseluottamushan on asia, joka heilahtelee tilanteesta ja ympäristöstä riippuen. Voi olla voimanostaja, joka on kyykkytangon alla tosi vahva itseluottamus, ja kun se menee tankotanssitunnille tai palettitunnille, niin se itseluottamus ei olekaan enää vahva. Eli mä ajattelen niin, että vahva sellaista itseluottamusta, joka kulkee koko ajan katorajassa, sellaista ei olekaan. Eli sen tavoittelu on tavallaan turhaa, vaan mä ajattelen, että hyvä, vahva itseluottamus on enemmänkin sitä, että ymmärtää sen ja hyväksyy sen, että meidän tunteissa tapahtuu heilahteluja, itseluottamuksessa tapahtuu heilahteluja, mutta kun se notkahdus tapahtuu, niin vahvan itseluottamuksen omaava ihminen pystyy tavallaan jatkamaan nopeasti rakentavasti eteenpäin. Esimerkiksi se, että kun sä saat negatiivisen kommentin, niin sä pystyt hyvin nopeasti näkemään, että hei, että tässä on nyt enemmän tuolla toisella paha mieli kuin mulla. Kun taas se, että jos sun itseluottamus olisi hyvin heikko, niin se saattaa olla, että se vaivaisi sua viikon verran. Niin, puhutaanko enempikin sen itsetunnosta? No mä ajattelen, että itsetunto on enemmänkin taas pysyvä olotila, jonka rakentuminen kestää pidemmän aikaa. Itseluottamuksessa tapahtuu juuri näitä heilahteluja. Kyllä, koska mä niin kuin, nää on vähän semmosia, näiden rajoja on aika vaikea. Taas mä tiedän itse, mikä mä olen hyvin tarkasti, mitä mä teen. Niin se taas helpottaa mua ottaa sitä kuraa vastaan. Kyllä, joo. Eli mä ajattelen just niin, että ei se ehkä luottamusta olekaan, nimenomaan se on ihan totta. Eli tota, se just, että molemmat rakentuu ja kasvaa koko meidän elämänkaaren ajan, mutta että itse luottamuksessa tapahtuu niin kuin paljon nopeampia heilahteluja just tilanteesta riippuen. Ja itse tuntuma ajattelee, että on niin kuin pysyvämpi olotila se, että miten ihminen näkee, että kuka ja millainen ihminen minä olen.
Nyt mennään syvällä. Nyt tullaan syvällä. Mä haluan ihan tähän psyykkiseen valmennukseen. Tässä nyt tullut paljon hyviä pointteja, mutta psyykkisestä valmennuksesta ihan sen verran. Sehän kuulostaa ihan tosi pelottavalta. Eli kun jollekin sanotaan, että hei sä voisit kokeilla tämmöistä psyykkistä valmennusta, niin ihminen hän ottaa sen helposti sillä, että ai sun mielestä mä oon hullu, ai mä tarviin psykologiaa. Niin mitä niin kuin, kenelle tää, mitä tää käytännössä on? Mitä se tarkoittaa? Kenelle se sopii? Kenen pitäisi lähteä tähän touhuun? Joo, no mä ajattelen niin, että psyykkinen valmennus siihen meidän kaikkien pitäisi, mun ja sun ja ihan jokaisen ihmisen pitäisi lähteä, jokainen ihminen hyötyisi siitä, että ymmärtäisi omaa itseään paremmin ja sitä kautta pystyisi vahvistamaan omia psyykkisiä taitoja. Mutta toi on totta, että siihen liittyy paljon semmoisia kuvitelmia ja juurikin se, että täytyisikö mun olla jollain tavalla, niin kuin, että pitäisikö mulla olla ongelmia, jotta mä otan psyykkisen valmennuksen, mutta psyykkinen valmennus ja psykologia on kaksi ihan eri asiaa, tai psyykkisen valmennuksen ammattilainen ja psykologiammattilaisena, eli toinen on terveydenhuollon ammatti, joka keskittyy enemmänkin tutkimustyöhön sekä sitten niin kuin selkeitten laaja-alaisempien ongelmien hoitotyöhön, ja psyykkinen valmennus voidaan nähdä enemmänkin niin, että se on mielelle, joka sinänsä voi hyvin, mutta jossa halutaan vahvistaa niitä mielen palasia. Ja käytännössä psyykkinen valmennus, se on juurikin sitä, että mä ajattelen, että psyykkisen valmentajan tärkein rooli on ohjata asiakas oivaltamaan itse asioita, tutkimaan omia ajatus- ja toimintamalleja, tunnistaa, hyväksyä, ymmärtää niitä. Ja sitä kautta sitten voidaan ottaa harjoituksia, joiden kanssa toisaalta pystytään just pysähtymään niiden oikeiden asioiden äärelle, miettimään niitä. Ja sitten taas toisaalta harjoituksia, joiden kanssa pystytään siellä omassa arjessa harjoittelemaan niitä psyykkisiä taitoja, vaikkapa nyt keskittymistä, ja tulemaan siinä taitavammaksi. Eli nämä on käytännössä enemmänkin niin kuin ihan jokapäiväisen elämän taitoja. Ehdottomasti näin. Eli juuri sen takia mä en näe sitä kilpaurheilujuttuna, koska kuka ei hyötyisi taitavasta taidosta, jos ajatellaan keskittymistä tai motivaatiota tai stressin säätelyä esimerkiksi nyt esimerkkeinä, niin sehän on meille kaikille. Tuosta Tonin puheenvuorosta äsken mulla otti kaksi sanaa niin kun korvaan tosi voimakkaasti. Oli pysähtyminen, oli se ensimmäinen, eli kun me eletään kukin tahollamme aika kiireellistä aikaa, varmasti on päivät on täynnä ja sovittuja, niin se on järkyttävän tärkeää, että otetaan niitä hetkiä, milloin pysähdytään, koska se on yksi kun ihmisten kanssa keskustelee, niin aina tulee se kortti, että ei mulla ole aikaa. Kyllä. Ei mulla ole aikaa. Ja ihan varmana jokaisella on aikaa, jos haluaa. Eihän se tarkoita, että pitää pysähtyä moneksi tunniksi, vaan edes hetkeksi. Kyllä. Koska sen on niin kuin itse yhtenä isona asiana oppinut, mitä kovempi kiire, mitä kovempi paine oli missä tahansa, niin rauhoittuminen. Ja tässä mä haluan tuoda, mulla on kaksi mahtavaa opettajaa kotona. Silloin kun meillä kotona alkaa meno meneen semmoiseksi, että ei saa, niin jos mä lähden mukaan siihen menoon, niin se meno ei lopu koskaan. Tai se loppuu sitten, kun vaimo tulee paikalle. Ja me kaikki joudutaan menemään rauhoittumaan johonkin. Kyllä. Mutta ne on niinku ollut loistavat opettajat siihen, että pysähdytään. Sitten kun se leikki alkaa menee liian kovaksi, niin sitten yhtäkkiä mä hankin jostain kirjan, että nyt katsotaan, mitä apina touhua tänään. Ja sitten katsotaankin sitä 10 minuuttia, niin taas selkeän kestää aikansa ennen kuin se meno taas menee sinne. Kyllä. Se on niin kuin yksi toimii lapsilla, mutta toimii kyllä aikuisillakin. Kyllä. Joo, sä oot
nostit esiin tosi tärkeän sanan, ja sen takia mä ajattelenkin niin, että psyykkinen valmennus parhaimmillaan ei ole pelkästään suoranaisten psyykkisten taitojen, kuten nyt vaikkapa se keskittyminen, motivaatio, kilpailemisen taito tai mikä tahansa, ei ole pelkästään niiden tukemista, vaan juurikin enemmän myös, ainakin mä haluan ajatella niin, että me pysähdytään ja keskitytään myös sellaisiin asioihin kuin läsnäolo ja hetkessä elämisen taito tai kiitollisuus omasta arjesta, elämästä, hyvien asioiden näkeminen, löytäminen omasta arjesta, tällaiset asiat. Ne on niitä, mihin mä haluan yhtä lailla aina keskittyä, aina nostaa esiin. Mä ajattelen, muistan, että mä oon joskus lukenut sellaisen, että läsnäolemisen taidossa on avain onnellisuuteen. Ja mä ajattelen, että siinä on joku oikeasti kekannut ihan hyvän lauseen, että siihen sisältyy tosi paljon. Ja mä ajattelen, että se on yksi tärkeimpiä taitoja, mikä meidän ihmisten pitäisi oikeasti oppia, on se, että olla läsnä hetkessä ja avata silmät, olla hetkessä. Niin, nykypäivänä tähän läsnäolemiseenhan tuo sosiaalinen maailma, sosiaalinen media, puhelimet, nehän tuo siihen oma haaste. Kyllä. Eihän se ole, mennään tuohon kahville, alakerran kahvillaan, niin me nähdään seurueita, jotka kaikilla puhelimet kädessä. Kyllä. Ne oli kiva käydä kahvilla. Eli tähän sortuu jokainen meistä. Kyllä. Eli tämä on just niitä, tärkeitä juttuja, mitä pitäisi jokaisen vähän ajatella. Kyllä. Ja monet, se niin kuin näissä asioissa niin kuin puhutaan kiitollisuudesta, niin liian usein ne ymmärretään vasta sitten, kun on tavallaan vähän myöhäistä. Näinpä. Ja tarvii aina tapahtua elämässä niin kuin todella isoja asioita, että sen ymmärtää. Kyllä. Ja se mun mielestä niin kuin olisi niin kuin itsellä esimerkiksi on näin käynyt, ja ei voi sanoa, että mä en olisi ymmärtänyt aikaisemmin, mutta onhan ne muuttanut ajatusmalleja vielä entistä enemmän. Mutta tavallaan jos pikkusen pysähtyisi nimenomaan, kelailisi asioita, ymmärtäisi niitä syitä olla kiitollinen ja niin poispäin, niin ettei kaikkia tarvitsisi aina kolahtaa niin helvetin lujaa, kyllä. Ennen kuin ruvetaan edes vaivautumaan ajattelemaan asioita. Sepä se on. Niin kuin sä sanoit, se arjen hektisyys ja sellainen nykyyhteiskunnan sellainen suoritusmentaliteetti ja sellainen elämäntapa, mikä nykyään on kauhean kiire suorittaa ja onnistua ja tehdä, niin se tuo mukanaan juurikin sen, että sitten ne oikeasti tärkeät asiat monesti huomataan, kun ne joko menettää tai on vaarassa menettää. Ja sen takia juurikin se, että tietoisesti opettelisi siihen, että aina välillä pysähtyy ja istuu alas ja miettii, että hei, että mistä mä oon kiitollinen just nyt? Mitkä on ne mun elämän onnelliset jutut ja mihin mä haluan oikeasti nyt keskittyy, mitä 10 vuoden päästä, mitä asioita mä haluan oikeasti muistaa silloin. Niin aika monesti käy niin, että ne välttämättä ei olekaan ne asiat, jotka sillä hetkellä juuri on ollut mielessä, työt tai joku treeni tai joku vastaava, vaan ne voikin olla jotain ihan muita asioita. Ja sen takia on välillä hyvä pysähtyä, ja kun se täytyy tehdä tietoisesti, muuten se arki vie mukanaan. Kyllä. Mun Gerbiilin mieli tässä pysähtyi siihen yhteen asiaan. Jari, mikä se toinen asia oli, mikä sulle jäi mieleen? Mietin ihan samaa. Nyt ei just tulohdi. Tässä tuli niin paljon taas jo, että ajatus on lähtenyt laukkailemaan tämän asian, niin kuin meillä yleensä näissä. Kyllä. Mun olisi pitänyt sanoa se heti siihen perään, mutta nyt on menty jo niin pitkälle muualle, että mä kerron sen heti, kun se tulee mieleen. Selkeä. Eli koetko, että tarvitsit ehkä vähän valmentautumista tässä keskittymisessä? No sitä tarvii kaikki. Se on ihan
semmoinen asia, että mä en tunne yhtäkään ihmistä, eikä varmaan semmoista olekaan, joka on liian hyvä keskittyä siihen, mitä tekee. Siitähän mä paljon paatostan myös meidän valmennuksissa. Ja just sillä kantilta, että kun keskitytään, kun mennään, käydään asiat läpi, kun mennään salille, tiedetään mitä tehdään, keskitytään siihen, saadaan enemmän irti, vältetään loukkaantumisilta. Mutta ihan samalla lailla, kun mennään kotiin, niin kuin mullakin, kun siellä on niitä pieniä miehiä, kun mä lyön oven kiinni, niin mä keskityn siihen asiaan. Ihan sama, soiko mulla puhelin. Mulla on tietyt ihmiset, jotka soittaa, ne soi eri soittoäänellä, niin mä vastaan niille sitten, mutta siellä mä keskityn siihen mikä mun on tärkeä olla siellä. Eli edelleen haluan kehittyä siinä, mitä mä teen sillä hetkellä keskittyä, ja kyllähän se on ihan selvä, että eihän me mitä tahansa, jos ei siinä hommassa ole se ajatus mukana täysin, niin eihän sitä tule mitään. Tai voihan sitä jotain tulla, mutta ei sitä tule semmoista, mitä voisi tulla. Ja niin kuin mä sanoin, siinä voi kehittyä aina. Siinä voi kehittyä. Kuka voi sanoa, että nyt on ihminen, jolla on 100% keskittyminen. Lähelle varmaan pääsee tietyissä, mitkä on harjoitellut kauan sitä. Kyllä mä väitän, niin kuin esimerkiksi aikanaan, kun mä kilpailin penkkipunnerissa, niin mun yksi vahvuuksia oli se, että mä pystyin keskittymään siihen suoritukseen tosi hyvin jo silloinkin. Mulla oli erikoisia tapoja, mitä mä aina tein siinä, jotka sitten Kustasperi Harrin kanssa, hän opetti mua keskittymään vielä hengitysharjoituksilla lisää, niin mä olin tehnyt niitä tiedostamatta, että näin voisi tehdä. Eli mutta varaa on parantaa. Niin kuin meillä kaikilla. Ja tässäkin varmaan taas se, että eri osa-alueilla, että penkkikisoissa sä varmasti osasit sen keskittymisen, mutta sitten taas jossain muussa tilanteessa varmasti oli varaa opetella, että ei tässäkään, vaikka joku olisi tosi hyvä keskittymään, niin ei siinäkään valmis ole, koska sit se saman tilanteen vieminen johonkin muuhun ympäristöön voi ollakin ihan nimenomaan tähän, eri asia. Tätä mä just alussa sanoin, että mä tiesin, että mä olin siellä tietyissä asioissa, mulla oli todella paljon vahvuuksia, niin mä siirsin ne ensin. Ymmärsin, että mä hyödynnän niitä bisneksessä, ja sitten mä vasta viimeisenä tajusin sen, että vähän voi hyödyntää niitä kotona, vaikka se oli se tärkein asia, missä olisi voinut hyödyntää vähän aikaisemminkin. Mutta onneksi niin ei liian myöhään. Ja nyt päästään nauttimaan niistä taidoista sitten. Tuossa yksi asia, mikä Jarin tuossa penkkipunnerusjutussa nousi esiin, niin on se, että miten sä kuvasit sitä, että sä olit löytänyt itsellesi niitä omia tapoja, jotka sä olit tiedostamatta tietoisesti tehnyt. Se nosti esiin tavallaan sen asian, että joka yhtä lailla fyysisessä harjoittelussa kuin psyykkisessäkin on hyvin tärkeää ja myös ymmärtää, eli juurikin se yksilöllisyys. Mm. Ja sen takia on niin tärkeää, että ennen kuin me ruvetaan harjoittelemaan jotain tai vahvistamaan jotain, niin me ymmärrettäisiin mahdollisimman hyvin sitä, miten me ollaan aikaisemmin käyttäydytty, miksi me ollaan toimittu, miksi me tunnetaan tietyllä tavalla tiettyjä tunteita joku vahvemmin kuin joku toinen, ja miten siihen vaikuttaa meidän persona, miten siihen vaikuttaa meidän menneisyys, se tausta, se oma matka. Eli tavallaan se on ihan sama kuin fyysisellä puolella, ennen kuin ollaan katsottu homma läpi, että miten toinen sen liikkuvuus ja kaikki toimii, niin sitten me voidaan päättää, mitkä liikkeet, no ja jos joku ei toimi, niin mikä sen tilalle voi tulla. Niin ihan yhtä lailla psyykkisessä valmennuksessa on hyvin tärkeää se, että ensin pysähdytään tutkimaan niitä omia olemassa olevia ajatus- ja toimintamalleja, joka antaa sitten mahdollisuuden oppia jotain uutta tai vahvistua. No tossakin se sana pysähtyminen taas tulee, nyt mennään taas siihen, silloin kun mä kilpailin penkissä, mähän tein niitä tietyt hengitysharjoitukset, mutta tavallaan se on sama kuin pysähtyminen. Pysähdyin siihen, tavallaan keskityin vain siihen hetkeen, siihen tulevaan suoritukseen, niin sehän on pysähtymistä. Kyllä, kyllä. Ja eli nämä tulee taas täällä ihan samalla lailla. Jos mä lähtisin vaikka tänä iltana
kotona muiden mentyä nukkuun kirjoittaa jonkun. Mm. Siinä kun mä teen sen saman asian, menen sen työpöydän ääreen, pysähdyn hetkeksi, kyllä, keskityn jalan tekeen, niin mä tämän on varmasti tehokkaampi kuin se, että mä sinne kesken kaiken sinne sekamieliskassa meidän välillä kirjoittelee jotain. Juuri siitä näin. Tulee sinille hirveästi korjattavaa seuraavana päivänä. Kyllä. Tulee kirjoitusvirheitä, tulee muutenkin, mutta kuitenkin sisältö on ihan eri luokkaa. Tiedän, kyllä, mitä teen. Kyllä. Eli tässä tavallaan nyt tulee monta reittiä, niin kuin aina me törmätään juurikin siihen, että ne on ne samat työkalut, sama mieli, samat asiat. Mm. Tietenkin ne täytyy sitten suhteuttaa tai niitä aina muokataan, jos me halutaan ajatella niitä juurikin kilpaurheilumaailmassa, kyllä, kyllä, tai työelämässä tai kotona tai missä tahansa. Mm. Mutta samat työkalut, välineet on käytössä huolimatta siitä, että missä ympäristössä me ollaan. Mm. Mm. Kyllä. Tämä on vähän semmoinen, me voitaisiin tässä jatkaa tätä keskustelua ja pyöritellä näitä asioita ihan mielimäärin, koska tämä on asia, mikä tavallaan kiehtoo mua hirveästi. Mm. Ja tässä on, mutta niin kuin, ehkä voisi niin kuin tiivistää sen asian ihan samalla lailla kuin edelleen tapaan paljon ihmisiä, jotka harjoittelee, haluaa parempaa fysiikkaa. Ja yleensä poissuljetaan ihan ne vasta-alkajat nyt tästä hommasta, mutta kun tapaa sellaisia ihmisiä, jotka sanoo, että joo, mä hallitsen sen, mä tiedän sen, he on eniten tarpeessa sille, että katsotaan vähän tekniikoita ja katsotaan nyt kuinka pitkälle sarjoja osataan viedä ja niin poispäin. Mutta ihan sama asia tässä. Kun on paljon ihmisiä, jotka mä oon niin vahva mieleltäni, että mun pää on umpipuuta, mä en mene läpi seinän, niin heidän nimenomaan, juurikin. Ne, jotka kokee, ettei tarvitse mielen vahvistusta, opettelua, niin he on juuri se, joka kipeiten tarvitsee sitä. Niin, kai se vähän menee niin joka osa-alueella, että mitä enemmän sä tiedät, niin sitä paremmin sä tajut sen, miten vähän sä tiedät. Eli kyllä se näin vaan menee. Nimenomaan. Se on niin kuin itse olen tajunnut sen monessa asiassa, että kun sä opit asioita, niin sä opit samalla sen, kuinka paljon sulla on vielä opittavaa. Juuri näin. Kyllä. Hyvä. Otetaan tähän kohtaan nyt todennäköisesti kaikki tätä kuuntelevat ovat äärimmäisen nyt paljon kiinnostuneet tästä psyykkisestä valmennuksesta, tai jos ei ole, niin tietää, että siinä tapauksessa ehdottomasti pitäisi olla. Kannattaisi olla. Kuten äsken todettiin, niin mistä Toni sun palveluita voi hakea? No, muhun voi toki ottaa yhteyttä myös ihan suoraan muhun, joko sähköpostilla tai puhelimen kautta, mutta nyt tietysti mä suosittelen ja olen niin valtavan ylpeä Paun Mindista, josta on yksi pilottijakso kokeiltu ja on nyt pyörähtämässä sitten täydellä teholla käyntiin. Eli Pulso All Outin sivulta löytyy sitten informaatio, tietoa siitä, että mitä homma pitää sisällään, mutta siinä on kyseessä 11 viikon pituinen verkkovalmennus, psyykkisen valmennuksen valmennus. Eli siellä keskitytään juurikin siihen, että käydään yksitellen eri psyykkisiä taitoja läpi. Käydään ne tarkasti läpi niin, että jokainen tietää ja ymmärtää, että mitä ollaan käymässä läpi ja niin edelleen. Ja sitten sen jälkeen tulee niitä harjoituksia. Tulee harjoituksia, jotka auttaa pysähtymään oikeiden kysymysten asioiden äärelle, tutkimaan niitä omia ajatus- ja toimintamalleja. Sekä sitten tulee harjoituksia, joita voi käyttää siellä omassa arjessa, eli harjoitella niitä tiettyjä kyseisiä psyykkisiä taitoja sitten aina. Meillä on paljon siellä on Facebook-sivu, jossa ihmiset voi sitten jakaa fiiliksiä ja tukea ja kannustaa toisiaan sekä voi multa kysellä sitten kysymyksiä niin edelleen. Tämä on mun mielestä tosi iso juttu ja upea juttu, että tällainen pääsee nyt toteutumaan. Ja ainakin sen voi sanoa tästä, että PowMindin valmentaja on itse hyvin innostunut. Se kertoo paljon. Kyllä.
Olen. Se kertoo paljon. Eli maanantaina kolmas päivä PowerMindissa starttaa ja PowerShopin sivuilta löytyy verkkovalmennukset, mistä tämä on lunastettavissa. Kyllä. Ja nyt jos tuli semmoinen, että koet, että haluat Toniin ottaa yhteyttä, niin voitte pistää info@bullsallout.fi sähköpostia, niin me sitten sieltä toimitellaan, vastaillaan kysymyksiä ja toimitellaan yhteystietoja, jos tälle tarve tulee. Niin. Mutta info@bullsallout.fi tai jos haluat PowerMindiin lähteä, niin powershop.fi löytyy. Muistakaa ihmiset, mielellä on mieletön voima. Piste. Heippa! Moi! Moi!